meidän urheilusodan tähden silloinen puheenjohtaja Harri Tapola. Hän ehdotti, että sä olet liian vanha. Vanha enää keihää heittoon huippu-urheilijana. Sodassa käynyt mies ja reumatismia ja ihanteet riekaleina. Mä en antanut periksi. Mä pyysin aika lisää. Ja silloin kun se keihäs lensi 45 syksyllä sen 75 osia, niin kuin meillä on tapana sanoa, niin se antoi mulle uskoa. Ja mä sanoin Tapolalle, että mä yritän Lontoon olympialaisia. No yritä sitten. Ja hän antoi kyllä kaiken tukensa mulle. Vuotta ennen mä otin selville kelloajat tarkkaan, koska täytyy jotakin tapahtua keihäheitossa. Ja mä sain selville, että se on aamulla on karsinta kello 10 Lontoon aikaa. Ja samana päivänä iltapäivällä varsinainen kilpailu alkaa kello 14. Minä tein 8 tuntia töitä OTK-myllyllä. Ja korkeintaan 2 tuntia mä pystyin harjoittelemaan täystehoisesti. Ja näin ollen mä rupesin OTK-myllyllä heittämään semmoista 2 kilon lyijykuulaa sementtiseinään. Mä heittelin itteni hikeen siellä ja jumppasin ja menin sitten suihkuun ja sitten konttorin töihin. Ja sitten kello 14 sama homma. Sitten mä harjoittelin täällä iltaisin. Ja sitten kun kuuluttaja huusi Rautavaara Finland, niin en minä paljon Finlandia ajatellut. Mä ajattelin sitä tiukkaa paikkaa siinä kentän vasemmassa reunassa. Ja niin mä lähdin ottaa vauhtia ja se osui se vasen jalka siihen tiukkaan paikkaan, taikka tiukempaan paikkaan. Ja lonkka pääsi kiertymään niin kuin pitääkin, täysoppisesti. Ja mä olisin voinut vaikka hihkasta siinä, että se osu. Se oli 69-77. Ei se tulos mikään ihmeellinen ollut minunkaan sen aikaisiin tuloksiin. Niin, tuomarit. Sekin oli yksi historia. Ne oli suomalaisia puukeihäitä. Ja meillä oli taas, Suomessa oli tapana tästä narun yläpuolelta niin kuin puukolla rapsuttaa tämä puleraus pois, kun tämä on äärettömän liukasta. Mutta tuomarit kielsi. Mutta onneksi Soininikkäsellä oli pihkaa mukana ja se antoi mulle sitä ja tässä näkyy vielä Soininikkisen pihka. Tämä on sama keihäs. Mä saan sen muistoksi. Mä kysyn tuomarilta, että souvenir. Yes. No. Ja mä tuumailin siinä, että jos tuolta paikalta joku pidemmälle heittää, niin se on varmasti parempi. Siellä oli Kaliforniasta yksi tohtori Seymour. Se oli paremmassa kunnossa kuin minä. Mutta se epäonnistui sillä paikalla. Ja mun täytyy sanoa, että Lontoon olympialaiset keihääheitossa voitti väärä mies. Seymour oli parempi, mutta sillä ei ollut onnea. Hän hävisi 3 metriä. Ja tilanne on siis lopullisesti se, että Rautavaara on kultamitalimies. Ennen pitkää täällä sitten
kajahtaa maamme laulu, kun meidän komea Rautavaaramme nousee tuonne voittajan pallille. Mä olin jo aika iäkäs, 33-vuotias. Mä olin vanhin voittaja Lontoossa. Ja niin, hyvät kuuntelijat, tämän jälkeen lopuksi en enää kerrokaan muuta, kun ehdotan, että me kaikki yhdessä kohotamme oikein komean, reiman, kolminkertaisen hei-huudon Tapio Rautavaaralle ja vanhan keihäsmaiden komealle kunniakkaalle edustajalle. Siis, 1, 2, 3. Hei! Hei! Paukahtaa mieleen semmoinen filmi, jonka nimi oli Kultamitali vaimo. Ritva Arvelo oli sitten mun vastapelurina. Se oli sikäli enteellinen filmi. Se tehtiin vuonna 1947 ja olympiavoitto tuli 1948 siellä Lontoossa. Ja sinne tuli muun muassa sähkäri, jossa oli teksti. Onnitteluni. Alla luki kultamitali vaimosi. Ja ei mulla heti sytyttänyt, mutta sitten pikkuhiljaa, jaha, se on Ritva Arvelo. Ei ollut pannut nimensä siihen, mutta pani noin vaan. Joo, mä heittelin sitten vielä 48 jälkeen pari vuotta. Sitten mä sanon armas valostajalle, että nyt mä lähden vähin äänin ja otan kitaran kouraan. Valostaja oli hiukan vastaan sitä laulua ja keihäsysteemiä. Se sanoi, että noita keihäheittäjiä aina vaivaa jokin. Jos toiset ryyppää, niin tässä on mies, joka laulaa ja heittää. Mutta se lopulta sitten hyväksyi sen laulamisen. Ja sano ääneen luennoilla Vierumäellä, että jos ihmisen elämä on säännöllisesti epäsäännöllistä, niin se muuttuu säännölliseksi. Ja katteli minun. Kesän urheiluista hurra, ha, siinä oli urakka, kun mainettamme koitti pojat kirkastaa.